93. 93. Zavisne rečenice sa li. Liitepartikkelit ko, k. Ne znam da li on mene voli. En tiedä, rakastaako hän minua. Ne znam, hoće li se on vratiti. En tiedä, tuleeko hän takaisin. Ne znam, hoće li me nazvati. En tiedä, soittaako hän minulle. Voli li on mene ipak? Rakastaakohan hän minua? Hoće li se on ipak vratiti? Tuleekohan hän takaisin? Hoće li me on ipak nazvati? Soittaakohan hän minulle? Pitam se, misli li on na mene? Kysyn itseltäni, ajatteleeko hän minua? Pitam se, ima li on neku drugu? Kysyn itseltäni, onko hänellä joku toinen? Pitam se, laže li on? Kysyn itseltäni, valehteleeko hän? Misli li on ipak na mene? Ajatteleekohan hän minua? Ima li on ipak neku drugu? Onkohan hänellä joku toinen? Govori li on ipak istinu? Puhuukohan hän totta? Nisam sigurna, voli li on mene zaista. Minä epäilen, pitääkö hän minusta? Nisam sigurna, hoće li mi on pisati. Minä epäilen, kirjoittaako hän minulle? Nisam sigurna, hoće li me on oženiti. Minä epäilen, meneekö hän kanssani naimisiin? Voli li on mene zaista? Pitääköhän hän minusta todella? Hoće li mi ipak pisati? Kirjoittaakohan hän minulle? Hoće li me ipak oženiti? Meneeköhän hän kanssani naimisiin?